Noniin. Ja mä oon kipeä, joten tää videojuttu on vaan nyt sitä varten, että saatte kuulla mikä mun ääni on nyt. Ja tai siis mä tiedän vaikka mitä mä selittäisin tähän nyt, mutta tosiaan koska mä oon kipeä, niin mä en jaksa. Joten tää on nyt vaan tämmönen, joten mä oon nyt ollut niinku mä oisin nyt about 14 kuukautta ollut testalla, mutta koska mä en oo ihan koko ajan sitä käyttänyt, et nyt mä oon ollut esimerkiksi sellaisen 2 kuukautta. Mä oon käyttänyt sitä vaan välillä. Tai siis sitä Sustanonia ei nyt saa vieläkään, ja mä en oo sitä Nemidoa vielä saanut mistään, ja sit mä oon aina välillä pistänyt kieliä, koska sitä ei oo riittänyt. Tai sitä ei oo niin paljon, että se riittäis ikuisesti, niin mä oon pistänyt sitä vaan niinku välillä. Ja nyt se kohta on enää, tai nyt on enää pari pussia jäljellä, niin joo. No mun pitäis, tai mä oon nyt koittanut tässä soitella sinne, että jos mä saisin sitä Nebidon reseptille niinku puhelimen kautta, mutta mä en oo nyt saa sinne vielä yhteyttä, mutta mä nyt tässä koitan vielä. Että jos sit sais, mä en usko, että tekee kovin hyvälle mun hormonitoiminnalle se, että mun keho tuppaa estrogeenia ja sitten välillä mä pistän ite siihen. Pistän siihen ite välillä sitä. Niin pistän ite testoa siihen sitten aina välillä.